tää hihnaa juoksee. Aha, okei. Päästä vaan kiinni. Tässä. Siitä vaan juoksee. Hyvä. Kävele tänne. Ja sitten poispäin. Hyvä. Ja sitten takaisin päin puutamaan. Pysähdy siihen. Hyvä. Tilanne vapaa. Kuvaus on ohi, nyt pitäisi leikkiä saada jollain lailla leikkimään rentoutumaan. Saa leikkiä niin kuin on tottunut leikkimään. Yes. Minä kiitän tästä sessiosta. Mä laitan sinne hyllyyn. Se metsä on niin se aika vastapäin, niin se on se hyllyssä niin on se. Joo. Kuvaajan saa palauttaa ja kyselee mitä mieltä. Saatte vähän jututtaa. Kiitoksia tästä. Kiitos. Mitä voi tietää? Nuori mies. Joo. Oliko oma itse hyvin? Kyllä. Aina tavallisesti sellainen kuin mä ajattelin. Joo. Reipas tapaus. Yhdessä meitä sitten semmonen tässä hyvin tommonen koko ajan tommonen seuraa ympäristöä on tietoinen mitä tapahtuu, mutta ei silti niinku tarvitse välttämättä reagoida siihen kohti, mutta silti käyttää kyllä hyvin niinku silmiä sen päänsä koko ajan joka tilanteessa. Anna patukan, sit mä siirryn. Katsotaan sitten mitä me nähtiin tänään. Nopeampi siirtyä. Tässähän katsotaan koiran sosiaalisuutta vieraita ihmisiä kohtaan. Kyllä. Alussa vieressä niin on se testinohjaaja. Katsotaan miten se tervehtii. Vastaako se testinohjaajan tervehtimiseen, lähteekö mielellään mukaan, ottaako siinä kontaktia. Sitten kun on käsittely, niin kuinka se sen sietää. Iskeytyykö säteen kiinni. Pakeneeko jonnekin. Sittenhän etäleikkiä on myöskin ihminen, jos on siellä kaukana jossakin sodan tutissa, niin sekin jos on kauhean innostunut ihmistä, niin saattaa sinnekin päin juoksua. Sitten tuossa AVT-sisällä tulee ihmisiä, kun se ratkaistaan ja miten se sitten, kun se on kauhean sosiaalinen koira, niin sitä yleensä kautta hyötyä. Ja sitten se ei ole ihan niin sosiaalinen, niin sitten siitä ei ole niin ihmistä hyötyä. Siinä sitten kun mennään tutustumaan. Ja tämä siinä alussa, niin sehän ihan tervehti testinohjaaja ja lähti mukaan kyllä, mutta ei niin kauheasti kiinnostunut, mutta meni mukaan, että sai ottaa, mutta ei sitä kiinnostunut testinohjaaja. Ja sitten käsittelyssä niin se sieti sen hyvin. Vähän pikkusen, niin ei tämä mun maailman suosikkijuttu ole, mutta se kun teet. Eli ei väistänyt mihinkään kuitenkaan eikä muuta. Sieti sen kuin mies. Leikkihalua kuvataan tässä alussa ja lopussa. Syy, miksi se tehdään ihan samalla lailla, on, että se näyttää aika paljon, mitä tässä välissä on tapahtunut sen koiran päässä. Eli joskus leikkihalua alussa on kauheasti ja lopussa sitä ei ole enää, että koira on kovasti paineistunut tai sitten on väsynyt, että on joutunut ihan hirveästi puolustaa ja käyttänyt kauheasti voimavaroja, niin se on väsynyt eikä jaksa enää leikkiä. Tämä leikki samalla lailla alussa ja lopussa ei siinä ollut minkäännäköistä eroa, koska se ei tässä kuvauksessa meidän mielestä mitenkään paineistunut. Se selvitti kaikki ihan niin samana koirana ja mitä se tänne tullessaankin oli. Se miten se tarttuu esineisiin, sitä ei tänään nähty, se oli taas taisteluleikissä. Se kovasti oli mukana siinä ja lopuksi se pisti etupäätä maahankin, että se taisteluhalua niin sillä on kyllä, mutta sitten se kuluote, niin sitä ei tänään nähty, koska myöskään tuossa
vieheillä, kun se juoksi, niin se ei mennyt. Se aloitti ensimmäisen kerran, keskeytti ja sen jälkeen sitten ei enää kiinnostunut se. Piti vähän vaan kommentoida, että mikä siellä on. Sitten kun tuossa alussa, kun on tätä leikkimistä, on mahdollista vieheen perään juoksemista, ja niin sitten katsotaan, että mitä tapahtuu, kun sä oot ihan rauhallinen. Etkä ota koiraan mitään kontaktia, miten se pystyy rauhoittumaan. No se siinä merkkasi meidän aktiviteettipaikan, ja sen jälkeen se, kun tuli 2 minuuttia, juuri ennen ja jälkeen 2 minuuttia, niin se ilmoitti, että on tylsää. Piti vähän vinkua. Sen jälkeen se rauhoittui ihan sitten siihen. Jolloin se jäi tuohon 3 vielä, vaikka siinä pikkusesta vinkumista olikin. Pääsääntöisesti rauhallinen. Yksittäiset toimintaa. Etäleikkiä, no se katseli sitä ensin kovin kiinnostuneena, mikä kummallinen tuolla hilluu, mutta sitten rupesi jo liian kaukana ja sitten se kätteli jo muuallekin, niin sen teki sillä kakkosessa, että on taukoja. Ja se oli se loppua kohti, niin se rupesi kyllästyttää koko homma. Ja sen takia loput on sitten ykkössä, koska se ei mennyt perille asti. Sehän lähti, kyllä yritystä oli. Se oli sitten taas, kun se siellä rupesi leikkimään, niin sitähän kiinnosti kyllä se. Mutta sitten se ei niinku ihan vietäri vienyt perille asti ja se sitten muodostui vähän uhaksi, että se rupesi sitä haukkumaan siinä. Jolloin sen takia se ei näy täällä, että se meni sinne. Tämä uhka ja aggressio ei taas näy, koska se oli liian myöhään. Sitä ei silloin enää kuvannut. Sitten lähdettiin nuortaneesta pelottelemaan. Tämä toinen puoli on sitten tämmöistä, tämä on tämmöistä kivaa, voisi olla tämä, että toinen puoli on tässä vähän ei niin kivaa, mutta ei se tämän mielestä mitenkään pahakaan ollut. Eli katsotaan, miten kun koira pelästyy, sehän on hirveän terveellinen reaktio, että pelästyy, jos yllättäen jotain ränisee tai yllättäen jotain pamahtaa eteen, ettei alle jää. Mutta sitten seurataan sitä, että mitä se tekee, kun se pelästyy. Pakeneeko se jonnekin hornan tuuttiin, käykö se suoraan puremassa sitä, mitä se pelästyy, kertomassa, että mä en tykännyt tästä. Pysähtyykö se vai katsoo ihmeessä, että on erilaisia reaktioita. Ja tällä koiralla se reaktio on pako. Eli se kääntää pois katseensa sieltä, mitä se on pelästynyt. Se on sen ensimmäinen reaktio, mutta ei se mene kauas. Tuossa oli tosi hauska sen pako, se oli vähän pyörähdys ympäri. Se teki sen ympyrän vaan. Mutta se on sen takia pako, koska se käänsi ensimmäinen reaktio, että se ei katso sinne päin, vaan se saman tien katsoo. Se sama juttu tuossa räminällä. Niin kun se räminä kuuluu, niin se ensimmäinen reaktio oli rynnytellä eteenpäin vähän matkaa ja sitten se käyttää. Mikä se oli? Sitten katsotaan sitä, että jos tulee aggressio, se suuttuu näille meidän pelästyksille. No ei se kauheasti suuttunut. Ennen kuin sitten vasta aaveili. Sitten se oli vähän vihanenkin. Eikö ne usko? Katsotaan sitä, että miten koiralla on uteliaisuutta, toimintakykyä, että miten se haluaa selvittää sen. Jäikö sitä vähän vaivaa, että mikä toi oli, miten se menee tutustumaan siihen, tarviiko se sun apuja siihen. Kuinka se on. Ja miten sitten sen jälkeen, kun se on selvittänyt ja tutustunut, niin miten se muistaa, sitten jääkö sille jäljellä pelkoja tai kiinnostusta. No tämähän tarvii sun apuja, kyllä, joo. Tuolla sitten, kun sä seisoit siellä edessä, ei tarvinnut kutsua eikä mitään, niin se tuli tutustumaan. Se oli vähän jo matkalla sinne itsekin puoleen väliin, ennen kuin sä ehdit lähteä mihinkään. Räminällä taas, niin se jäi sitten siihen niille sijoille, mikä se siinä käveli. Sitten se tarvii se sun kutsu. Sen jos sä kutsuit, niin ai sä haluaisit tuon katsoa, että olisit heti sanonut. Ja sitten se tuli katsomaan, mikä se räminä oli. Aaveilla, niin sama juttu, että se tarvii siellä sitä sun ääntä sitten. Koska se tietysti jäi vähän sen haukkumisen valtaan sitten siinä. Se vähän lukkiutui sinne, niin se ei pystynyt sitten toimimaan itse siinä. Miten sitten, kun se on ratkaissut näin, niin sitten jääkö jäljelle ja pelkokiinnostusta ei jäänyt. Siis sen jälkeen, kun se oli ratkaissut tilanteen, niin iloisena eteenpäin mennä pomputelleen, että häntä pystyssä jäi mitään. Eli minkäännäköistä pelkoa sille ei jäänyt. Se unohti sen sitten saman tien. Eli sillä se ei ole mikään kauhean pehmeä koira, että varmaan joku hieman pehmeä. Just semmoinen varmaan kiva harrastuskoira. Tuolla aaveilla, niin siellähän se yritti kovin pitkään siitä puolustaa. Se näkyy täällä kakkosena, että se sitä kuuli se murinaakin sieltä vähän se. Ja sitten tuli se yksi, kun se toinen aave. Se syöksy sieltä. Tuoltakin tulee perra. Mutta sitten kun ne vaan tuli eikä uskonut sitä, sitten rupesi vähän jo pelottaa, että mä en selviäkään tässä nyt ilman sun apua. Silloin se meni sitten sinne sun taakse. Aika pitkällekin sun taakse, mutta ei niitä olisi tarvinnut millä hihnaa päästä. Ja sitten kesti sen ajan, että se tuli sitten tutustua hyvin varovasti. Ja niistä se ei ollut ihan varma kyllä vielä siinä kävässä, kun te lähditte sen, että on luotettavia tyyppejä. Siellä jäi vähän sitä epävarmuutta. Ja sitten kun se ei ollut niin sosiaalinen, se oli sitten, että nämä on ihmisiä, että se olisi hetken kivoja jeejä. Se jäi sitten se vähän niin kuin, että mieluummin saatiin jäädä sinne ihan. Ei tarvitse tulla meille enää kyläille.
Sitten ampuminen, kun katsotaan laukauksia, että miten koira reagoi laukauksiin, niin se varmaan on sellainen vähän, en tiedä onko kuinka kuullut laukauksia, mutta se ensimmäinen reaktio vaikutti siltä, että se on vähän laukauskokematon. Että se ensimmäinen reaktio oli aika voimakas ja syöksäsi tuolta eteenpäin ja häntä käväsi alhaalla. Toinen reaktio oli jo kiinnostusta. Häntä nousikin ylemmäs. Mitä? Tuleeko siitä lisää? Ja sitten sen jälkeen, kun te seisoit tuossa, niin ei mitään. Eli se on kakkosessa, eli se häiriintyi se ensimmäisen kerran ja sen jälkeen ei mitään ole. Eli täysin laukausvarma koira. Mikä on myös hirveän ihana, että koira on, koska sitten taas paukkuaran koiran elämä ei ole aina niin mukavaa. Niin, että aika reipas nuori mies, sanoisin näin. Sitä vaan sitten jatkatte harrastuksia. Se tulee varmaan oikein kiva. Kiitoksia. Tässä on sitten tämä paperi, onko tässä tuttu? No, oletko katsonut? Joo, täällähän nämä ruksit on siellä sun täällä. Täällä on sitten tämä avain, missä näkyy, että tänne ei pysty romaania kirjoittamaan, niin kaikkia tässä ei välttämättä näy, mitä se on tehnyt, mutta mitä lähempänä ykköstä on, niin sitä vähemmän tapahtuu tai hitaammin. Ja sitten mitä lähempänä taas vitosta, niin sitten taas sitä enemmän tapahtuu tai tapahtuu nopeasti. Niin vähän sitten sitä voit katsoa, mitä teille tapahtuu. Täällä on sitten, että toista kertaa ette enää pääse. Noin, ole hyvä. Kiitoksia. Moikka. Moikka. Niin. Tosi hieno poika. Tosi hieno. Ja tuuksä mulle? Ja sen on.